Niin mikä ei turisti kiinnosta sua yhtään? Politiikka on kyllä yksi niin. Mä nyt koitan sanoa tämän mahdollisimman nätisti, koska mä oon huomannut, että jengillä tuppaa menee tosi pahasti tunteisiin, kun niitä kritisoi siitä, että niitä ei kiinnosta politiikka. Ja se taas ei sit edesauta ollenkaan siinä, että niitä saisi kiinnostumaan siitä. Mutta mä koen, että etenkin tällä hetkellä, kun oikeistolainen politiikka on kovassa nousussa ympäri maailmaa ja kuntavaalit on ihan kulman takana, niin toi on tosi huono esimerkki antaa nuorille, joiden äänestysaktiivisuus on jo muutenkin kaikista ikäryhmistä alhaisinta. Ja vaikka se nyt ei yhtään kiinnostaisi, niin valitettavasti toi vastaus oli jo itsessään poliittinen kannanotto. Nimittäin se, että sua ei kiinnosta politiikka, tarkoittaa myös sitä, että sua ei kiinnosta esimerkiksi ihmisoikeudet tai tasa-arvo ainakaan tarpeeksi, että sä selvittäisit, mitä sä voit yksilönä tehdä niiden saavuttamisen ja ylläpitämisen eteen. Ja se, että sä naureskelet sille, että et sä tiedä, mikä vihreät ees on, ei ole mun mielestä hauska tai cool asia, vaan se saa sut vaikuttaa enemmänkin vaan välinpitämättömältä ja in all honesty aika hölmöltä, varsinkin kun sun friendin sisko on vihreiden kansanedustaja. Mutta mä haluan vielä painottaa, että ne ei ole tarkoitus olla hyökkäys turistia kohtaan. Mä uskon, että se on ihan fiksu tyyppi, mutta mä haluaisin vaan muistuttaa jengiä siitä, kuinka suuri etuoikeus se on, että sä voit olla välittämättä politiikasta. Ja jos sä vaan perehtyisit asiaan hieman ja käyttäisit sun ääntä, niin sä voisit tehdä jopa suuria muutoksia tässä maailmassa. Thanks for coming to my TED Talk. Kiitos, hei.